annetaan se päätöksenteko kuluttajalle. Kehitetään meidän tuotteisiin, kaikkiin tuotteisiin tulee jatkossa tämä QR-koodi, joka tavallaan on hybridimalli siitä, että jakelua voi myös kehittää ja jalostaa, mutta se jakelu on kaikkein kallein koneisto sitten tässä tuotantokokonaisuudessa, ja siinä on ongelmia. Ja tämä Matti Koirasen puheenvuoro, että hän painotti tätä rahaa, se on todellista. Se ei ole mitään leikkiä, vaan se on todellista. Jos aineeton investointi ei ole samanarvoinen kuin aineellinen. Jos tehdään taloja, niin siitä tulee omaisuus. Jos tehdään musiikkia ja kulttuuripääomaa, siitä tulee arvoton. Sinun työsi on arvoton sinun ja meidän kaikkien. Ja se on iso kysymys silloin. Se on iso kysymys, mikä on vastaus? Vastaus oli tässä Koirasen Matin puheenvuorossa. Me rahoitetaan suomalaista työtä ja kulttuuripääomaa. Niin valtiolla on takausinstrumentti ja antaa takaus sitä tekijänoikeutta vastaan. Ja maailmahan pursua rahaa, että voit rahoittaa sen ansaintoajalle. Tässähän on 70 vuoden ansaintoaika. Tässä niin kuin äänitteessä, se on harvinainen ansaita-aika. Ja sehän toteutuu. Esimerkiksi sota-ajan laulut on edelleen käytettyjä ja kuunneltuja ja niin edelleen. Että 70 vuotta voidaan kuvitella eteenpäin, että musiikkia ja kulttuuria harrastetaan edelleen. No, tarkoitatko, Erkki Puumalainen, että pankkien ja rahoituslaitosten pitäisi herätä tässä asiassa? No ehdottomasti täytyisi herätä koko yhteiskunnan, että pankit tekee omaa tärkeää työtänsä. Ne ei voi ottaa riskiä. Mutta valtiohan ottaa jo riskiin, kun tänne rahoitetaan työvoimaa työttömyyteen. Ja nyt jos ajattelet sitä, että musiikin ammattilaisia ajaa taksia tai paistaa pizzaa, niiltä vapautuisi työpaikkoja. Se 240 miljoonaa. Se työllistäisi valtavan määrän tätä väkeä. Kuin myös sit se, että jos tehdään nyt Saanalle, no kun se tunturi, mutta niin anteeksi, Saanalle hitti, niin se hitti vetää tanssilavat täyteen ja siellä kulutetaan. Se kontribuutiotalous, mitä yhteiskuntaan tulee, että meillä on paljon artisteja, jotka käy keikalla ja keikkapaikat on täynnä, niin se on iso business yhteiskunta. Nyt on pakko Saanalta kysyä näin, että koetko niin, että tämä tähteys kantaa vai onko nyt tähti jo laskemassa? Pitääkö tehdä kovasti työtä pysyäkseen taivaalla? No, taivaalla. Niin, no jos nyt miettii yleensä niin tangokuninkaallisen draaman kaarta, niin siitähän on jo ihan artisti, mitä itsekin olen lapsuudesta asti seurannut, että se on se tiukka vuosi ja sen jälkeen tulee seuraavat ja jatko loppu riippuu paljolti itsestä, että nythän sitä tavallaan sitä työtä juurikin tässä tekee, omaa musiikkia ja sitä oman artistiminään semmoista kasvattamista ja hakemista, oman tyylin hakemista ja kaikkea, mitä siihen liittyy yleensäkin tämmöiseen. Tämä olisi hyvä repliikki. Ole hyvä. Mm. Koska nyt tämä on se juttu, että kun Saana on nyt tässä, niin jos Saana joutuu itseänsä kehumaan, toisin sanoen brändäämään ja promoomaan, niin siitä tulee lattea ilmiö. Mutta levyyhtiön työ on brändätä ja kehua artistia artistin puolesta ja tuoda se artisti esille. Vain näin pystyy syntymään tähteys. Ei voi syntyä tähteyttä niin, että artisti tuolla kulkee kuin onnenkerjäläinen. Mutta jos levyyhtiö sanoo, että emme tee levyä, tämä musiikki ei myy, näin kävi Beatlesin. Meillä, niin, no totta kai levyyhtiö tekee virheitä ja tekee oikeita ratkaisuja, mutta jos levyyhtiö voi palkata ja Suomeen tarvitaan sellainen parikymmentä pientä levyyhtiötä, jotka tekee sydämellään työtä artistiensa ja kuluttajien eteen, niin tämä on juuri se, että mä puhun tästä ekotaloudesta, niin tämä täytyy nähdä isompana asiana. Tämä on iso asia, tämä mitä Rene on tehnyt yksinään. Mutta jotta me saadaan levybisnes, ja sehän me täällä kuitenkin puhutaan suomalaisesta levyteollisuudesta, jotta me saadaan se toimimaan, niin meidän pitää ymmärtää, että tämä on samanlaista työtä kuin peliteollisuus, elokuvateollisuus. Etukäteen täytyy pääomittaa isoja asioita, ottaa isoja riskejä, ja Suomessa ei ole pääomia, niin kuin hyvin tiedetään. No tuossa lämpiössä otit esille tämän, että aikakauslehtiä ja muita lehtiä saadaan tuolta ostaa fyysisenä tuotteena, ja se on suurin piirtein kustannuksiltaan samaa luokkaa, tai noin suurin piirtein kuin tuommoisen masterin teko. Kyllä. Ja se oli hyvä esimerkki, voitko vähän toistaa sitä? No siinä, siis toisen esimerkin sillä, että tarjonta luo kysynnän. Jos ei aikakauslehdet olisi tulla kaupoissa ostettavissa, niin se raha jäisi tulematta. Että yhtä hyvin aikakauslehden voi palvella netistä, kun ollaan, Suomen on pitkä, iso maa, vähän väkeä ja pieni kielialue, niin täällä on hankala huolehtia jakelusta. Jakelu on kallis prosessi täällä, ja sitten tämä suomen kieli tekee volyymit niin pieniksi. Niin tämä täytyy tehdä tarkasti ja huolella, mutta se täytyy resurssoida, jotta se voidaan tehdä niin, että Ivalossa ja Nuorgamissakin saa ostaa tuotteita. No
ymmärrän, että puhut levyyhtiöiden puolesta. Kysyn näin, että kuinka monta tällaista pientä levyyhtiötä Suomessa tällä hetkellä? Onko sulla tietoa siitä? No kaikki on lähinnä sellaisia, että siellä tehdään hyvin paljon talkoilla työtä. Ja yhteiskunta ei valitettavasti hyödy talkootyöstä. Siitä ei synny sitä henkilösivutuloa, jolla hyvinvointivaltio rahoitetaan. Kyllä mä luulen, että kaikki jakaa sen mielipiteen, että meidän täytyy palauttaa vähintään se 80-luvun taso musiikin kulutuksessa ja rahoituksessa ja kaikessa siinä, mitä siinä on. Mutta entistä enemmän meidän täytyy ottaa tämä viihdeteollisuus kokonaisuutenaan ja sen joka ikinen osa hio kilpailukykyiseksi, koska Suomesta pystytään tekemään Lady Gagan kokoinen hitti. Täällä on se osaaminen, täällä on se kaikki voima ja muu. Kaikki ulkolaiset yhtiöt toimii suomalaisella työvoimalla ja osaamispääomalla. Niin miksi ihmeessä me ollaan niin avuttomia, että me ei pystytä samaan kuin Ruotsi? Se on hyvä kysymys. 10 vuodessa Spotify ei kuitenkaan ole päässyt tuottoisaksi. Tulos on tappiollinen. Mm. Kommentti. Saanko kommentoida? Kuka vaan saa kommentoida. Se on kallis prosessi, kun sitä viedään eteenpäin. Ja nyt kun tämä on arvotonta työtä, niin tämän saa verotuksessa vähentää kaikissa niissä maissa, missä se ikään kuin perustamiskulu tehdään. Se kannattaa ajaa tappiolla. Kohta se on valtavasti voitolla, jos se pääsee ikään kuin maailmanlaajuiseen jakeluun. Hyvä näin, että pääsisi. En moiti sitä. Mutta tämä osoittaa juuri se, että 1,2 miljardin tappiolla voi mennä hakemaan vielä pörssistä 25 miljardia. Se on kansainvälistä pääomaa. Sinne rakentuu kokonaan sellaiset taloudet ja Suomen talous jää ulos, jos me esimerkiksi Suomeen ymmärretään niin kuin rakentaa tätä ekotalouden napaa. Seuraavaksi teoston kanta tähän. Spotifyn tappiollisuus johtuu pääasiassa siitä, että Spotify rakentaa itselleen mahdollisimman laajaa presenssiä ympäri maailman. Ja se on kallista. Ja koko maailmassa on aika valtavan suuri potentiaali monilla isoilla markkinoilla myöskin siihen, että pystytään löytämään satoja miljoonia ihmisiä lisää, jotka lähtee maksamaan musiikista. Se olisi myöskin aika vallankumouksellista suhteessa siihen, että miten CD-markkinat on mennyt, jotka tyypillisesti on ollut esimerkiksi vaikka tällaisia niin kuin länsimarkkinoita. Toki jossain Aasia-markkinoilla on ollut omia fyysisiä markkinoitaan, mutta Spotify hakee nimenomaan markkinaosuutta globaalisti ja siinä mielessä tappion tekeminen on osittain tietoista. No tällä hetkellä sinne pyrkii näille markkinoille myöskin Apple Music ja monet muut isot tekijät. Mitä profetoitte tulevaisuudesta? Kilpailu yleensä tekee hyvää. Eli Apple Music varsinkin on ollut aika voimakas kilpailija. Hienoa teosto. USA:ssa olet olemassa. Ottanut aika nopeastikin, kasvanut USA:ssa huomattavasti nopeammin kuin Spotify. Ja Applella tietysti on niin kuin aika suuri voima siinä, että heillä on niin valtavan paljon niitä laitteita, mihin pystyy integroimaan sen kokemuksen, mutta kilpailu todennäköisesti lisääntyy ja tulee entistä vahvemmaksi ja kilpailu tekee yleensä ihan hyvä. Vielä laulajille tästä kommenttia, Rene. Joo, näähän on tulevaisuudessa, en tiedä ollenkaan, toteutuuko ne vaan, nämä on teorioita, mutta nythän on semmoinen juttu, että kun mä menen esimerkiksi kaaville, niin ei tiedä näistä Spotifysta eikä en tiedä oikeastaan muista tikuista, mutta kuin jäätelytikusta. Mä vien niille levyt, mä laulan niille ja mulla on levymyynti siinä tilaisuuden jälkeen. Se on se fyysinen levy ja nyt on niin jo, että LP on tullut takaisin. Ja nyt mä kuulin just, että C-kasettikin alkaa tulla takaisin. Ja mä uskon vielä vahvasti siihen, että CD elää ainakin mulla vielä niin kauan kuin mä tässä jaksan matkustaa, koska myynti vaan lisääntyy. Mulla on kans vähän tai semmonen, mä voisin kuvitella, että mitä enempi kaikki menee tuonne jonnekin bittiavaruuteen ja tämä maailma muuttuu niinkö digitaalisemmaksi. Ihminen on kuitenkin tässäkin asiassa hyvin alkukantainen eläin ja kun ollaan puhuttu näistä kokemuksista, mitä me kaivataan, niin mitä pitemmälle mennään kehityksessä, niin minä väittäisin, että ihminen haluaa juurikin sitä ruohonjuuritasoa, semmoista jotakin autenttista. Se haluaa sitä fyysistä levyä. Ja levyn. Kyllä. Ja nyt uusissa autoissa, uusissa mersuissa, uusissa tiguaneissa, niissä on CD-soitin tosi, ei siinä paneelissa, vaan se on hanskalokerossa. Kyllä, CD-tä voi kuunnella. On, ja kaikenlaiset retrobuumithan tulee aina. Ne tulee tasaisin väliajoin, niin ihan varmasti tässäkin asiassa. Eletään tässä ajassa, me ei tiedä tulevaisuudessa. Tämä keskustelu lämpenee ja minuutti puolitoista.
jäljellä, etkä kummallainen, ole hyvä. Niin, eihän se niin ole, että puhun nimenomaan teidän puolesta, mutta niin ankarasti, että näin se vaan on, että ihmisillä ei ole vielä keinovalikoimia mennä tuonne Spotifyin. Niin täytyy olla nämä, mutta mä en uskalla tätä ääneen puhua täällä, koska kaikki kivittää mua sitten vanhollisena, että minä vien taantumaan eteenpäin. Kyllä minusta tässä on sitä keskusteltavaa lisää. On minuutti aikaa, ei puhuta enää pitempään, mutta jatketaan keskustelua samassa foorumissa tai toisessa foorumissa, mutta nimenomaan keskustella avulla. Vielä yksi kysymys tähän näin teille kaikille. Millainen voisi olla musiikkialan seuraava kansainvälinen murros? Keuston edustaja ensin. Tämä professori mainitsi ihan hyvin. Mä uskon, että internet nyt ei ole tässä mihinkään lähtemässä, että tällä polulla tietyllä tavalla kehitys jatkuu aika pitkään. Uskon, että musiikki on aika suurta potentiaalia integroitua hyvin paljon useampiin asioihin kuin se nyt tällä hetkellä integroituu nimenomaan siis teknisen kehityksen myötä. Ja se saattaa tulla niin kuin mahdollisuuksia niin kuin kokea musiikkia ihan uusilla tavoilla. Lyhyesti Erkki. Niin, kyllä mä sanoisin, että musiikin ikään kuin tarve, sä lähtee laulajasta ja laulajan yleisöstä ja yleisön ehdolla sitten mennään, se vuorovaikutus toimii, miten se toimii, miten se halutaan yhdessä toimivaksi. En mä usko semmoisiin murroksiin, enkä mikään hokkuspokkustemppu, ei voi olla semmoista tablettia, joka nyt nostaa uuden asian. Näin. Nyt minä joudun päättämään tämän, muuten karkaa lapasista. Hyvät katsojat, kiitos teille, että olitte mukana tässä mielenkiintoisessa keskustelussa. Niin minä ainakin koin tämän pöydän ääressä käydyn keskustelun. Kuunnellaan musiikkia, ladataan sitä ja ostetaan sitä ja jaetaan sitä toisillemme. Hyvää illan jatkoa. Kiitos samoin. Hieno ohjelma. Thank you, love you music. Hienoa, että puhutaan tästä aiheesta. Mä muusikatustaan hattua. Thank you.